Tämä tavoiteaikaa. Puoliin päiviin pois. Puoliin päiviin, niin. Joo, MacArthur sanoi kerran Korean sodan aikana, että jouluksi kotiin, mutta se joulun viivähti jonkin vuoden. Sillä ei ihan olisi niin paljon varaa viitä. Onko aikaa pysähtyä joka etapilla? Oo, sehän on se tärkeä. Siellä nautitaan vähän virukkeita. No, sitä on virukkeita. Onko yhtään mukana itsellä? On vähän itselläkin. Onko seura jo ennalta määrätty vai kelpaako kuka tahansa siinä vierellä ajamaan? Perässä ainakin kelpaa kuka tahansa. No joo, Anne kikertää tuolla, kun se on jo pyöräilyn suorittanut tältä viikolla. Eikö mä lähden? Hämmä, no niin. Mä oon kaksi toikin, saa vetäriin lähden vielä lähden. Hyvää matkaa! Mä olasin leimasin.